Ei ole koskaan liian myöhäistä aloittaa uutta uraa. Itse olin 40-vuotias, kun tulin komissioon kääntäjäksi. Tässä työssä on hyötyä ihan kaikesta kokemuksesta ja koulutuksesta. Joka päivä voi oppia uutta, aina tulee eteen asioita, joista pitää ottaa selvää. Täällä tarvitaan kaikkien eri alojen asiantuntijoita ja erityisesti oikeustieteilijöitä, kauppatieteilijöitä, tekniikan alan tuntijoita olisi hyvä olla täällä. Tämä on ihan todella mielenkiintoinen työ, jota suosittelen kyllä.